Tämä on Saudi-Arabian tuonti. Pakosarja-asiassa myös pystytään soveltamaan huomattavasti enemmän. Nyt Inconel, joko Inconel 625 tai sitten Inconel 718. 3D tulostena pakosarja. Esimerkiksi King. Joo. Tää on mielenkiintoinen meille. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Olemme saapuneet Helsinki-Vantaan lentokentälle Kotvasen kuluttua tuosta ammutaan Finnairin siiville ja Frankfurtiin. Siitä otamme Deutsche Bahnin, eli kyllä, tuttavallisemmin junan. Ja Frankfurtista Kölniin ja sitten meillä on siellä semmoista motorsport-messut. Niin. Päät ja Mätin matkat ja siellä uunilla tulee Uunilla tulee vähän katsoa, että mitäs pojat. Kyllä. Sillä oli joku lounge-kortti, niin se on varmaan... Sillä on vähän... Mitä asiat vähän eri mallit. Simpukoita vetää aamupalaksi. Ei simpukoita, me syötiin kuiva sämpilä ja pohjaan palannut kahvi siihen päälle. Kyllä. Niin. En mä tiedä, eikä siinä... Ei me tiedetä yhtään, mitä tästä odottaa, mutta ei. Yritetään tehdä tästä jonkunlainen video. No joo, Ei me tiedetä hirveästi koko... Tai ainakaan minä tiedän näistä motorsport-messuista. Sen verran tietoa, että olisikohan viime vuonna Dennis Häggblom ja Mika Keskikorpi kävi ainakin siellä. Ja... Joo, ja mä luulen, että me nähdään Mika myös täällä. Niin, kyllä. Joo, ja sitten niin... Huomio matkustajat Hietalahti ja Lyyra, olkaa hyvä, siirtykää lähtöportille. Ja tosiaan Turbosmartin kutsumana me ollaan sinne menossa. Ja siellä oli muitakin mielenkiintoisia näyttelijäasettelijoita, joiden jutuilla pyrimme ainakin käymään. Että kyllä. Katsotaan, mitä tästä tulee. Joo. Katsotaan. Eli Car Verticalla saat historiaraportin autosta ja koodilla BF30 pinnan alennusta. Sä tarvit tähän auton runkonumeron eli VIN-koodin tai auton rekkarin. Ja esimerkki ajoneuvohan meillä tällä löytyy. Se on Mercedes-Benz. 180, 11 mallinen. Ja täällähän on tämmönen vaatii huomiota kohta vahinko. Ja tämähän on aika hurjanlaisesti keulakolaroitu. Tai hurjasti ja hurjasti. Se vaan ehkä näyttää siltä. Kuvia löytyy mukavasti. Ja koodilla Black Smoke tosiaan 20% alennusta. Muista käyttää sitä ja näet autoa ostaa. Oho, tämäkin on muuten vahingoittunut 2 kertaa. Ei mitään, me lähdetään nyt tästä Finnairin siiville, niin hyvää videon jatkoa. Tervehdys! Olemme Frankfurtin rautatieasema. Ja kulkuväline vaihtuu, joo, tultiin tuolla Finnairin siiviltä ja nyt mennään sakemaan junalla. Ja suuntaan pohjoinen nyt. Etelään tultiin, mutta ei oo lämmin, pojat, ei oo lämmin. Miten, Nordea vai käteinen? Käteinen. Onko ollut vastoinkäymisiä? On ollut vähän vastoinkäymisiä, joo. Sä oot yrittänyt puhelinta vaihtaa ja siirtää pankkia. Vaihoin. En virheen, että vaihoin puhelinta. Nyt on sitten kiva tunnistautua. Nyt on helppo tunnistautua. Kaikki välineet siihen. No joo! Olemme saapuneet kohteeseen. Joo. Me tehtiin tämmönen pikasyyni jo täällä vähän ja todettiin, että ollaan käyty jo vähän täällä niinkö jutuilla. Niin joo. Ja täällä on nyt aika paljon niin jälleenmyyjiä. On, joo. Ja sehän ei kiinnosta kovin paljon. Ei, että valmistajia on paljon vähemmän mitä ajateltiin. Joo. Että yllättävän paljon niin jälleenmyyjiä, mutta
Kyllä tuossa on niitä valmistajiakin, joiden jutuilla käydään ja jotain mielenkiintoista on kyllä siinä. Että. Ja täällä saa pretseliä. Pretseliä, kuivaa pretseliä, siihen niin, tukehtuu. Siihen tukehtuu, mutta tuota, meidän pitää käydä ainakin Turbos Martin jutuilla pitää käydä. Ja kyllä tässä varmasti tulee vielä. Tulee tässä vielä. Kyllä tässä vielä tulee. Kyllä, siinä oli vetyautokin. Siinä oli pommeja. Kehuvat siinä plakaatissa, että se kiihtyy 3 sekunnissa. Niin 0-100, mutta se on kyllä, täytyy olla kertaluontoinen kiihtyvyys. Se on räjähdys. Joo. No niin, olemme palaneet kotiin. Mä jo tuossa videon alussa arvuttelen, että ei tiedetä, tai yritetään tehdä tästä video. Se yritys jäi aika lyhyen. Siellä oli tuota melko mielenkiintoisia tuota keskusteluja kauan aikaa. Niin, kun muiden kanssa pitäisi puhua, niin ei voi kuvata niitä kanssa samalla. Mutta tuota, joo, se oli siistit messut ja niin siellä oli aika vähän tuninkia, siellä oli paljon motorsporttia. Ja tuota, me jo tuumailtiin Teemun kanssa, että oliko tuo nyt oikein niin kuin meidän paikka. Mutta oli siinä paljon juttua. Tuota, esimerkiksi King. Joo. Tämä on mielenkiintoinen meille, koska me käytetään nyt kaikissa noissa moottoreissa, käytetään vakiolaakereita. Ja se vakiolaakeri, joo, on se hyvä. Siis siellähän on siellä pyörinyt jo useita rinkejä ne moottorit ja on, kestää sillä lailla. Mutta varmasti olisi parempaa. Ja sitten jos se on aftermarket, niin se voisi olla kohtuuhintainenkin. Sanotaanko, että se olisi joku pinnotettu laakeri. Tai, niitä on paljon variaatioita. Ne osas Kingillä kyllä kertoa siinä, että mikä voisi olla hyvää. Mutta siitä nyt lähti niin kuin neuvottelu, että jos siinä käy hyvin, niin me voitaisiin myydä niitä kiertokankia, niin voisi niiden kanssa myydä myös laakereita, mikä olisi aika siistiä meille. Se oli yksi tavoite tuolle reissulle, että puhutaan niiden kanssa tuosta, ja se toteutui hyvinkin. Sitten puhuttiin Turbos Martin kanssa jonkun verran ensi vuoden kuvioita. Jokainen on nyt nähnyt, no ei jokainen, mutta jos et ole nähnyt sitä 123 videota, niin me kattoo jo. mutta siellä on Turbos Martti. Nämä Turbos Martit on aika uusia turboja ja esimerkiksi se, tämä mikä on YKK:ssa nyt, niin se on isoin, mitä silloin oli tarjota pari kuukautta sitten. Nyt on jo tullut yksi isompi malli. Aika lailla silloin, kun se tuli, niin silloin me tehtiin jonkinlainen päätös, koska se yhteistyö on aika hyvällä mallilla siinä. Niin me tullaan kokeilemaan turbosmartteja myös tuossa Teemun kilpa-autossa. Siihen liittyen meidän pitää jutella Lassen kanssa se. Joo, mennäänpä juttelemaan Lassen kanssa siitä. Yes. Niin, me tehtiin jonkunlainen päätös, että me kokeillaan kuulalaakeriahtimet, motorsportti käyttöön suunnitellut. Joo. Niin. Kokeillaan, mennään vielä oikein kilpa-ahtimeen. Saa vähän pienempi tuo, mikä meillä on LP-ahtimella, se holsetti, se runkoko on tosi iso. Tai ne pesät on tosi isot ja painavat, niin päästään nyt sirompaa, huomattavasti kevyempää, vähän pienempään pakettiin. Ja samalla tuo pakosarja-asian kanssa on taisteltu, niin haetaan nyt semmoinen ratkaisu siihen. Pakosarja-asiassa myös vähän saadaan tätä designia tehdä semmoista kuin halutaan. Pystytään soveltaa huomattavasti enemmän. Ja sitten mennään materiaalina Inconelliin. Eli V-panta ahtimme, ahin tulee tähän alempaan laippaan ja hukkaportille on paikka ylemmäs. Protoversio tehtiin. Tämä voisi olla sähköautoon sopiva. Blacksmoken supporteista löytyy innokas 3D-tulosta, joka tulosti tämän ensimmäisen version. Mä en ole ihan tyytyväinen tähän. Tässä tuli mun mielestä tämä hukkaportin liittymiskulma vähän huono. Okay.
niin mä oon sitä pystynyt vähän optimoida tässä. Tässä se menee jouheesti. Sitten miten nämä putket tulee, niin se jakaantuu niin suurin piirtein. Tänne haluan mennä yhtä paljon ilman kuin tänne. Mutta tämä oli hyvä referenssi. Me nähtiin se, että pystyttiin kokeilla. Täällä jää, kansi tulee tässä ylempänä vähän ohi, että täältä pääsee kiristämään nämä reunimmaiset pultit. Ja pääsee sormiin saa laittaa paikalleen ja sitten pääsee melkein puolikierrosta kerralla menee aina avaimella. Jos oikein homma on oikeanlaisen räikkälenkin, niin sitten täältä alaviistosta saa räikettyä kaikki. Joo. Tässä voisi joku voisi äkkiä haukkua aika tyhmäksi nyt meitä, kun tuo turbosetuppi, mikä meillä on ollut tuossa, niin onhan se ollut hyvä. Siis erittäin toimiva. Erittäin, erittäin toimiva ja kestävä. Mutta siis yhtään ahintahan ei ole silti hajonnut. Ei. 3 vuotta ajettu nyt. Niin. Meillä ei ole yhtään ainutta ahirikkoa. Ei meillä ei. Vaikka niitä on käytetty välillä niin raakasti väärin, että ne niin käytännössä voisi räjähtääkin. Pahinta on, että meillä on ollut pesässä jälki, että siipi on ottanut pesään. Mutta sitten meillä on ollut varaahtimet turbotekniikalta. Joo. Varaahtimet paikalleen ja toiset ahtimet huoltoon. Ja koko ajan homma pyörinyt, että on meillä ollut hyvä tilanne ahtimien kanssa. Joo, ja Kimi sieltä on auttanut raakasti myös tuon kaikkien speksaamisen kanssa siinä. Niin siinä mielessä niin on hurja, että me lähdetään nyt kokeilemaan tätä. Mutta tällä nyt pitäisi sitten saada ne loput tuosta, niin meidän pitäisi saada yläpäähän ja vähän lisää. Saada vähän lisää, joo. Esimerkiksi Riigassa. Joo, nämä isommat radat. Joo, se ei ole. Rengasnopeus on 200 paikkeilla, niin silloin tarvitaan vähän lisää. Meillä on sanottu nyt, että miksi tätä meidän mustaa rautaa, että se kestää, mutta ei se vie paikkaansa. Se lämpötilat on niin kovia, että se hilseilee sisäpuolta lähtee tavaraa ja se jättää pakosiipeä ne jälkeensä ja tekee tuhonsa. Se ei ole tavallaan kestävä tilanne. Nyt Inconel, joko Inconel 625 tai sitten Inconel 718. 3D-tulostena pakosarja. Joo. Nuo pitää sitten nuo väliputket tehdä jostain. Mistä lie? Katsotaan, tehdäänkö ne sitten rosterista kuitenkin. Niin. Siellä on kumminkin vähemmän rasitusta. Joo, se lämpökuorma on huomattavasti pienempi. Joo. Kyllä. Se on niin kuin Kilpurin pakosarja turboplani. Se mitä sillä Kilpurilla ajetaan, niin sitähän ei tiedetä vielä. Ei vielä. Joo. Toivon mukaan Riftmastersia. Saadaan varmasti, mä luulen vähän paremmissa ajoin kuin viime vuonna, niin selvitettyä. Joo. Mutta julkihan ne ei tule varmaan juurikaan se aikaisemmin kuin viime vuonna. Ei välttämättä. Jännä ei. Nähdä. Joo, saa nähdä mitä nekin siellä. Kyllä ne jotain varmasti itsekin yrittävät siellä parantaa, niin mahdollisesti voisi tulla jopa aikaisemminkin, jos. Ja älkää olko huolissanne. Näillä näkymin kuitenkaan holsetit ei jää hyllyyn. Siitä muuten lisää, joo. Mennäänpä muuten haaveileen siitäkin. Meillä olisi tuossa korisarja juttuja, niin me voidaan siitä aivan hyvin aloittaa se projektin esittely. Joo. Vaikka ei ole koko autoakaan täällä vielä. Ei. Joo. Tästä voisi vielä sen verran, että tähän on nyt haluttu kerralla, että tässä samassa materiaalissa on tosiaan laivat. Hukkabordissa on istutus valmiiksi ja ahtimeen laivassa on keskitys. Lämpötilaanturille on paikka tänne alle suunniteltu ja sitten pakopainetieto saadaan tuohon. Ja sitten mulla on tämä skanni, niin katsotaan miten tämä kone siihen pystyy, mutta mulla on täällä tämä skanni kilpa-autosta. Kiitos Piipon Kallille. Tämä kone vähän lakaa. Mä lopetan liikkeen, se vielä vähän aikaa jatkaa matkaa. Mutta siinä on niin kuin alustava paikotus. Tuosta mulla ei ole täyttä 3D-mallia tuosta portista. Mulla oli semmoinen palikka, millä mä testasin, se mahtuu. Mutta sitten tuo iso ahtimen paikka elää, mutta se tulee tuonne kutakuinkin niin kuin se on ollut. Pakolämpöanturi mahtuu nätisti kiertämään tuonne. Saa ajaa suht siistit sovitukset. Niin, ja kerran kun jatkoit, niin jatketaanpa vähän vielä tuota kilpurihommaa ennen kuin siirrytään tuohon. Materiaalivahvuus näillä näkyy 2 milliä Inconel. Joo, eli se on sama
vahvuus, mikä on ollut siinä ferriittisessä. Mutta siinä on iso ero se, että se on ollut 2-millinen putki, joka on venyttämällä taivutettu. Kyllä. Jolloin se ulkokurvit on ollut ohuemmat. Ja nyt kun se tehdään tulostamalla, niin se... Se on joka paikasta 2 milliä. Se on 2 milliä myös siinä mutkassa. Mutta tässä on siinä varmaan speksit tästä. Ahtimet, onko 6466 ja 8280 tuota. Joo. Turvusmaltti ja reverse. Reverse pikkuhaina saa ja on tehty tuo pakosarjan malli vähän siistimpiä tilaa. Näytäpä se, no kyllähän se näkee tuosta, mutta selitä se. Se on mun mielestä aika siisti juttu. Niin, jos katsoo justiin tuosta kulmasta, että meillä on kuinka niin, pieneen no, tilaan se menee. Mm. Joo, normaalisti pesässä olisi niin, että ahtoilma tulisi tuonne päin ja sitten pakopesässä olisi, eli nielu pitäisi olla joko täällä alhaalla tai sitten niin kuin se on ollut, että on joutu kiepsauttaa ylös ja kääntää, niin nyt se saa mutkaa sitä tosi paljon pois ja saa jouhevampi tämä. Äänimaailma ei tule ole niin nautinnollinen kuin 123, mutta se ei ole nyt valitettavasti pääasia tässä. Nyt halutaan kilpailla. Joo. Joo, ja siis oishan se muutenkin kahdella ahtimella varmaan, se vaimenee aika paljon. Joo, kyllä, niin on. Ja sitten se eikä tilaa. Eikä pystyputkea. Joo, tilaa vie niin valtavasti, jos pitää saada pitkät toisiot. Joo. Mutta nyt mä uskon, että mä saan kompaktipaketti. Niin ja jos kilpurista pitää vielä, mitä olin sanomassa, niin tuossahan se näkyy. Joo, onhan se siellä. Se on nyt jo, me eletään. Mikä se on, marraskuu 21? Joo, marraskuun loppua. Hiekka puhallettu, maalattu ja sinne on nyt eilen, toissapäivänä, niin tuota Pahkala ja en itse asiassa en tiedä ketä muuta täällä oli, vai Peltolan Ville ehkä, niin ruvennut laittaa osia kiinni. Siellä on etukelkkaa ja takakelkkaa laitettu kiinni ja öljylinjaa vähän hököllä. Ja... Paavo kahtoo takatukivarsien inventaariota vähän, että meillä on kaikki ehdot varretti, että saa ajaa, että meillä on ensi kaudella taas sitten varaosa. Joo. Paavo onko saanut moottorin? Moottori on koko lailla kasassa. Ei, onko? On. Hei, otetaanpa Rodo tähän väliin ja sitten esitellään vielä se seuraava projekti. Joo. Mikä on vähintään yhtä kiinnostava. Oi. Kyllä. Katsotaan nopeasti, mitä teleporttilaatikkoon on ilmestynyt. Joo. Oh. Trodosta saat auton varaosat. Kyllä. Käytä koodia BLACK50, niin saat yli 50 euron tilauksista ilmaiset postit. BLACK50, yli 50 euroa ilmaiset postit. Hyvin helppo. Kingistä oli puhe, niin OM651 laakerit. Niitä tarvii maailmalla. Sitten aina öljyn suodattimet. Black 50, yli 50 euroa tilaukset, niin ilman postituskuluja. Kyllä. 190 projekti. No. Esitelläänpä Lasse tämä projekti. Tämä projekti, vaikka tämä on väärä auto. Tämä ei ole siis se auto, mihin tehdään, mutta... Tarkoitus olisi, että me tehdään niin kuin joulu, tammi, helmi ja maaliskuussa olisi, meillä olisi valmis projekti. Pro-luokan kilpa-auto tehdään 190 Mersusta. Se on asiakastyö Jokisen Terolle ja Tuomakselle tehdä, eli PPE Service, jos ette tiedä, se on meidän sponsori, niin sen firman omistajille tehdään auto. Vähän on tuumailtu, että kuka sillä ajaa ja mitä. Niin kiitos siitä paljon Tuomakselle ja Terolle, että ne on sillä lailla ollut niin kuin avoimia sen kanssa, että jos meillä on käyttöä autolle, niin ehdottomasti sillä pitää ajaa niin paljon kuin mahdollista. Mikä on aika kiva juttu. Joo, tähän aika hyvin osuu nyt yhteen meidän Simurekry ja siihen liittyen testit. Joo. Että nyt on aika ottaa nuorta verta lisää tiimiin, intoa. Kyllä. Joo, se tehdään tosiaan Prospec-auto ja toivon mukaan
Joona Varonen ajaan tällä Suomi-sarjaa. On vielä auki, että mitä sarjaa pitää ottaa huomioon, mihinkä me päästään, mihinkä meillä on, tai suoraan puhuen, että mihinkä Joona pääsee niillä näytöillä, mitkä sillä tällä hetkellä on. Niin siinä on nyt, on nyt sitten semmoista, että mennäänkö villillä kortilla, miten siinä hakemuksen kanssa vai miten me tehdään. Mutta silti se on, se on aikomus siinä, että Joona pääsisi kokeilemaan. Miksei Teemukin? Niin, jos ei saa samalla, no vaikea se on samalla ajaa twiniä. Joo. Mutta onhan siinä Teemulla, on vielä auki, päästäänkö Driftmastersiin. Joo. Ja on. Siinä meillä kuviot tulee vähän muuttumaan. Ei paljolti, mutta... Niin, Driftmasters. Driftmastersiin, jos päästään, niin sinne lähtee nyt sama porukka, joka tulee kiertämään koko kauden. Tarkoitus olisi niin, että se olisi Pahkala ja sitten Luomala, kuka oli nyt useamman kisan mukana tänä vuonna, niin. Ja sitten Paavo lisäksi. Niin siinä olisi niin kuin mekaanikkosetit Driftmastersiin ja joo, no tuosta, mä en tiedä paljonko järkeä on puhua tuosta, kun ei tiedä, ollaanko mukana vielä, mutta... Niin, siihen liittyen vielä, että jos ajetaan Euroopassa, sitten meillä on vielä 123, joka halutaan, että olisi esillä. Joo. Sillä pitäisi ajaa jossain. Joo, se on hyvä, että on sitten toinenkin kuljettaja siinä, niin saadaan lisää rumbaa, mutta myös lisää porukkaa. Joo, se on niin kuin näyttänyt. Ihmisiä kiinnostaa. Kiitos kommenteista videoilla. Nyt on oikea kohta. Tämä on erittäin hieno. Tuomas ja Tero pitää nostaa esille, että ne mahdollistaa sen, että me tehdään tämä auto heille ja sitten me saadaan vielä mahdollisuus käyttää sitä. Joo. Niin tukea tarvitaan, se on selvä. Tämä sirkus maksaa. Mitä me on nyt haaveiltu, niin siihen vaikka sama Black Smoke onkin, niin siihen tulee eri porukka, kuka menee sitten Suomen kilpailuja Joonan kanssa. Ja miksei siinä meitä muitakin nähdä. Katsotaan, miten on mahdollista tulla ihmettelemään ja katsomaan kisoja siinä. Mutta porukka on vähän eri kuin se Driftmasters-porukka, vaikka Black Smoken porukka onkin. Niin, resurssit jaetaan sillä lailla, että me saadaan molemmat autot pitää saada pysymään koko ajan mintissä. Ja nyt halutaan ajaa hyvää testitalle tällä autolla. Säätää kaikki, simuloja nyt ensi alustan geometriat ja kaikki, mitenkä nyt, minkälaisiin tukivarsiratkaisuihin päädytään. Siitä tästä tulee tietenkin oma YouTube-sarjassa tämän rakentamisesta. Mutta joo. Kuitenkin sitten ajetaan hyvät testit, se mahdollistaa meidän tiimin sisäisen paria jo harjoitteluja. Kyllä, joo. Siihen liittyy paljon asioita. Voisiko päästä ehkä Nivalaankin? Joo, saa nähdä. Riippuu milloin lähtee lumet. Niin, kyllä. Joo. Sitten siellä alkaa karttinkin touhu. Niin se on, joo. Mutta ehkä mielenkiintoisin, nyt ei ole faktaa, spekuloja vähän, kai sitä nyt voi YouTubessa vähän spekuloida. Kannuksessa on jokkisrata, johon ilmeisesti, mitä ilmeisemmin on tulossa ratahanke, että ne asfaltoi sen radan. Mä oon katsonut niitä ilmakuvia ja videoita sieltä, niin mä uskon, että siellä tulee olemaan tosi hyvä drifting layoutti. Että toivotaan, että kannuksessa saavat keväällä hihat heilumaan. Joo. Mitä aikataulua en tiedä, olen yrittänyt vähän kysellä ja se, että keväällä mahdollisesti alkaa se projekti. Mutta se, että milloin se on valmis, en osaa sanoa. Mutta se olisi meille erinomaisen, siinä olisi kotirata, joka on lähellä ja on katsonut sitä, että sillä on niin kuin isot mahdollisuudet sillä radalla. Siinä on nopeata ja monenlaista, se on aika ajoteknisesti hyvä rata. Robert, mikä tämä on? Tää on semmonen monen tarinaa auto. Onko se kiertopalkinto? No ei se niinkään semmonen. No se on itse asiassa se itse auto, tuo koppa. Niin se on tullut tuo niinkin tutulta kaverille, kun vaihelaatikkoekspertille. Tuolta vanholta videolta tutulta Mustajärven Luukakselta. Kyllä. Valkotaki omaavalta kaverilta. Sillä on ainut, kenellä on valkoinen takki tässä. Jep. Joo, se tuli siltä. Se löytyy itse asiassa, saisitko sä tähän vaikka näkyy sen vanhan kuvaa siitä autosta, millainen se on ollut. Saadaan varmasti, joo. Mutta mitä siinä nyt on? No se on siinä on tommonen Riegerin Evo 3 korisarja. Tai puskurit on tuolla, mutta siinä on nyt leivottu nuo helmat
no, paikalleen, mutta esim. Tämä puoli vaatii vielä kittailua aika ankarasti. Se on syy, miksi se on tuon näköinen. Niin tuo, se auto, mistä nämä alun perin on tullut, nuo korisarjan osa, niin se on ajettu stoppiristeyksen takaa. Onko se kolaroitu? Joo. Onko kaarvertikaalia käyttänyt? Se oli tässä suunnassa banaani. Okei. Okay. Tässä kohtaa? Joo, käytännössä se oli, niinku, se oli näin. Se olisi mennyt tiellä vähän niin kuin näin. Se oli aika mutkalla. Joo. Mutta niin tosiaan stopin takaa ajettu auto eteen. Se on tähän nurkkaan justiin tullut. Mä sitä hetken tuumailin, että tekeekö siitä, ei sitä olisi tehnyt. Se olisi tuota tunkkaamalla ollut aika työläs. Tämä sarja otettu jo siitä, ja sitten täältä näkyy jollain tavalla ehkä, niin se vaatii, että tämä vakiosuoja ajetaan auki rälläkellä, siitä otetaan paljon peltiä pois. Sitten se kantataan tuonne ylös, että tämä on käytännössä melkein tasainen täältä, Okay. Kitsataan kiinni. Niin sen mä tein tähän, mä otin mallit siitä, mitat siitä toisesta hajonneesta kopasta. Ja se on nyt ootellut, tämä on tehty 2018 melkein tähän malliin. 6 vuotta sitten. Niin se on vähän ootellut. Toki nyt ollaan jo vähän hankkailut täällä. Joo. Saatu tätä paremmaksi. Löytyi muotokampa, mitä mulla ei kotona ollut, niin tuota. Sain vähän ajettua sitten samaan muotoon kuin tuon toisen ehjän puolelle. Mm-hmm. Otettiin 10 sentin välein mitat tuosta. Ja joo. Sitten verrattiin niitä aina tuonne toiseen puolelle. Nyt se alkaa vastaa. Samaten tämä linja. Siinä oli vähän niin kuin poikkeamaa siinä täällä loppupäässä. Niin mä olin vetänyt sen kapeammaksi tämän ja sitten se jatkui tänne samaan, niin se näytti tyhmältä. Mietittiin, että mikä siinä on oikein syy, miksi se on niin ouvon näköinen, niin se selvisi, että se levennee tänne näin paljon. Joo. Ja. Mutta tästä tehdään muotti. Joo, tämä on muottipohja. Kyllä. Tämä auto. Ja tuota niin. No, täällä nyt vähän jo hiontaväriä heitetty niskaan, että ei näy kaikki pakkelijäleet. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, niin sillä monta tarinaa, niin tää ei oo edes aito Riikkerin korisari. Elikkä legenda kertoo, keneltä mä ostin tämän, niin se oli ostanut siltä kaverilta, joka oli kolaroinut. Niin se on ilmeisesti joko se tai sitä edellinen omistaja, niin se on hakenut autoliikkeestä aiolla Riikkerin sarjalla olevan 190 viikonlopuksi koeajolle. Ja sitten siitä on viikonlopun aikana tehty muotit. Hei! Esimerkiksi sen huomaa täältä. Siinä näkyy suomalainen kädenjälki. Esim. Täältä kun kaivetaan. Tää on pelti auki, niin. Esim. Nämä on aika karu tavallaan, niin kuin nämä ei ole kovin viimeistellyt. Niin joo. Mitä taas sitten aiossa setissä, niin nehän istuu kaikki sinne viimeisen päälle. Joo. Mutta siinä tosiaan keula, tämä puoli on ihan jees. Tässä ei isompia virheitä oo. Muuta kuin hioo tuota kiillon pois ja laitetaan siihen maali päälle. Sitten siihenkin liittyen meillä on se Mirka yhteistyö tulossa, niin nähdään sitten miten ne vehkeet toimii. Mehän ollaan aina käytetty Mirkaa, mutta nyt tulisi vähän koreammatkin sitten vehkeet siihen. Niin että se on enempi kuin paperi per päivä. Kyllä, joo. saa kuluttaakin. Joo. Joo, siinä on tosiaan sitten vielä joskus näperilti. No sekin jäi vähän kesken, mutta väyrysen sähkökattoluukkuja. On ollut aika isot suunnitelmat. On. Se on sitten vähän unohtunut muista rehtejä alta. Joo. Mutta kyllä, siitä vielä tosiaan. Teillä on hyvät tilat värketä. Niin. Joo. Joo, ja se niin. Ja se vielä yksi tarina. Eli tämä koppa, niin tämä on Saudi-Arabian tuonti. Onko? On. Mä otin tästä osan. Esim. Tää peräkontin luukun mä astin tuon spoilerin takia. Joo. Mikä näkyy tuolla. Komea kultainen. Niin tässä on spoileri. Joo. Niin tässä esim. On erona sitten, että tästä on paklattu tähti. Tavallaan ne tähän ne kolme reikää, niin ne on paklattu pois.
Tätä ei varmaan tuu sitten siihen itse. Mulle tulee. Sulle tulee. Tää on pakko mun mielestä. Joo. Ei varmaan tuu drifteri. Joo, ei. Mutta tästä tosiaan niin moni ihmettelee aina, että tää niistä puuttuu Mersun merkki ja sitten avausnappi. Niin joo. Joo joo. Ne on paklattu pois. Se sitten vaatii erillisen kaukoavauksen. Siellä on ne ventilit. Siinä on tekemistä. Oh. Ja kyllä. Sitten viimeisin päälle tarra. Mutta joo, niin tosiaan se Saudi-Arabian tuonti, niin tässä oli palannut hattuhylly. Se oli vähän aurinkoa ottanut. Ja sitten ilmastointi oli, ja oliko se 1,8-litrainen kaasari bensa alun perin. Aivan ensimmäisiä 190. Niin esim. Tämä pyyhkiä, tuulilasin pyyhkiä, niin siinä jos tämä perinteistä hyppytoimintoa, niin kuin Mersulla tekeekö yhdellä, niin sehän tekee sen joo pykällyksen. Niin siinä ei ollut sitä, vaan siinä on tuon mittainen pikkusulka siinä alla. Niin se pyyhkii sen yhden rahon siitä. Ja sitten just mikä oli alkuperäinen se peräkontin luukku, niin sillä oli sisällä jotakin tuota niin mitä lie tekstiä, mistä ei saa selvää. Hieroglyfejä. No jotakin hieroglyfejä, juu. Joo. Joo. Tää nyt oli vähän tämmönen selitysvideo, mutta toivottavasti nyt jollekin, joo, toivottavasti nyt jollekin on iloa, että tietää mitä me touhataan täällä. No mitään ihmettä siellä tapahtuu. Niin, kun ei tapahdu mitään. Niin. Täällä vähän tapahtuu. Joo. Joo. Ensi kertaan. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.